Moi, mä oon Sami Harmaala ja mä rakastan videopelejä. Mulla on niitä Steamissa melkein 500. Mä oon käyttänyt aika hurjan määrän rahaa pelien ostamiseen ja myös pelien sisällä tapahtuviin ostoihin. Tämän videon aiheena onkin se, että miten sellainen ostaminen voi lähteä käsistä ja minkälaisissa tilanteissa hälytyskelloja pitäisi soida. Mihin se raha voi peleissä sitten kulua? Aloitetaan pay to win -mekaniikoista. Se tarkoittaa sitä, että sä voit saada pelissä paremman aseman tai vaikka oikasta pelissä maksamalla rahaa. Ja monesti pelintekijät laittaakin sut ihan tahallaan epäreiluun asemaan, josta pääsee sitten pois maksamalla. Esimerkki. Sut pakotetaan tekemään pelissä jotakin todella yksitoikkoista tehtävää uudestaan ja uudestaan, jonka sä voisit skipata maksamalla. Sellaisia voi olla myös niin sanotut nerfisyklit, joissa sun jo hankkimat tarvikkeet tai kyvyt tai ominaisuudet menettää tehoa uusien tultua markkinoille. Tai se voi olla joutumista vastakkain itseään reilusti vahvempaa vihollista vastaan. Näissä tilanteissa se houkutus ostaa pieni päivitys tai helpotus on kova ja monesti yksittäisen sellaisen hinta ei ole kovin paha. Mutta sitten kun käyttää satoja tunteja siihen pelien pelaamiseen ja vaivihkaa ostelee pikkuhiljaa niitä päivityksiä, niin saattaa käyttää loppujen lopuksi rahaa siihen peliin enemmän kuin olisi toivonutkaan. Pay to winin lisäksi yksi tapa hukuttaa rahaa peleihin on niin sanottu lootbox-mekaniikka, joka on itsellekin aika tuttu. Se tarkoittaa sitä, että pelin sisällä myydään pelaajille vaikkapa tällaisia random skinejä sisältävä laatikko. Mä tarkistin sellaisella työkalulla vastikään, että kuinka paljon mä oon ostanut näitä bokseja CS:ssä ja se oli melkein 300. Se, että sä voit ostaa näissä peleissä skinejä ja tietyllä tavalla muotia ei ole tietenkään millään tavalla väärin, mutta on ehkä hyvä muistaa se, että perinteisessä muodissa yhdelläkään firmalla ei ole monopolia toisin kuin pelien sisällä. Tää skineihin liittyvä lootbox-mekaniikka, se on sitä ihan perinteistä uhkapelaamista, johon tietysti liittyy samat haasteet kuin muuhunkin kämpläämiseen. Niin kuin muussakin uhkapelaamisessa pelaajalle annetaan se käsitys, että pienellä panoksella sä voisit ehkä voittaa jotakin sen boksin hintaa arvokkaampaa. Mutta niin se vaan on, että tälläkin kasinolla talo voittaa aina. Sekä tässä pay to win -mekaniikassa että lootboxeissa on hyvä pysyä kartalla siinä, että pelaako pelaaja peliä vai peli pelaajaa. Se ei ole mikään maailmanloppu vähän boostata kehitystä haiskoreen perässä tai viihyttää itse avaamalla lootboxi, mutta aina välillä on olennaista tarkkailla sitä omaa käytöstä, kun käyttää peliä sisällä ihan oikeaa rahaa. Tutkimusten mukaan kova stressi, tai jos omassa elämässä on muutenkin vähän hankalaa, kynnys tehdä harkitsemattomia ostoja peleissä on matalampi. Jos sä koet koskaan morkkista pelihukutetusta rahasta tai availet laatikoita tavoitteena kuitata jo tulleet tappiot vielä isommilla voitoilla, niin ehkä siinä vaiheessa kannattaa pysähtyä miettimään sitä, että ottaako se peli enemmän kuin se antaa. Pidetään nämä mielessä ja jatketaan pelaamista nauttimista. Nyt mä alan pelaamaan Mass Effectia. Tää oli ensimmäinen iso skifi-peli, mitä mä pelasin. Kaveri sanoi, että tää on hyvä. En ollut aluksi myyty, mutta pelasin läpi monta kertaa. Ja se on totta.